Tästä se lähtee. Oliopohjaista suunnittelua, eli tänään tällaista teoriaa. Eli nyt on opittu, että meillä on luokkia, mutta niitä pitäisi nyt vähän sitten päästä fiksummin käsittelemään. Eli tässä meillä on tällainen esimerkki, että meillä on yliopistoluokka, tai meillä on nyt. No, ei näin kaikki ole luokkia, vaan se on kaiken näköistä tällaista tavaraa. Meillä on yliopisto, meillä on laitoksen johtaja, tiedekunta, rehtori, laitos, dekaani. Eli näitä tällaisia asioita, joita meidän yliopistosta me löytyy. Ja tässä kun niitä katsoo, niin ne on aika tällaisia sekavia. Eli löydettäisikö me joku keino, millä me saataisiin tätä nyt sitten selvennettyä? No, järjestetään pikkasen noita termejä ja me huomataan, että yliopistohan on se kaikkein korkein yksikkö. Ja sitä johtaa rehtori. Sitten me yliopiston alla on tiedekuntia, joiden johtaja on dekaani. Tiedekunnat koostuu laitoksista ja sitten niillä on taas laitoksen johtaja. Eli koska tähän nyt joku sellainen keino kuvata tämä asia sillä, että kaikki ymmärtää sitä samalla tavalla. Nyt kun mä selitin tän näin, niin tämähän oli ihan yksiselitteinen. Mutta että jos mä heitän tämän kuvan johonkin Etelä-Amerikkaan, niin onko se silloin enää yksiselitteinen? Eli oliohjelmointiinhan liittyy tälle olennaisesti myös luokkien suunnittelu ja niiden suhteiden määrittely. Eli dekaani on tiedekunnalle sama kuin rehtori on yliopistolle. Ne molemmat on johtajia. Yliopisto koostuu tiedekunnista ja tiedekunnat laitoksista. Ja nämä määritelmät muuttuu vähän väliä, eli silloin kun mä oon tänne taloon 10 vuotta sitten tullut, tiedekuntia ei ollut olemassakaan ja niin päin pois. Sillä oli laboratorioita ja niitä nyt ei sitten taas tällä hetkellä ehkä niin paljon ole. Ajat muuttuu, termit vaihtuu. Lada kestää. Luokka on tuolle piirrettynä, niin se on tällainen laatikko. Eli tässä meillä on yliopistoluokka, jossa siinä ylimmäisessä laatikon osassa on se luokan nimi. Sitten tässä seuraavassa laatikossa on, laatikon osassa on jäsenmuuttujat, eli attribuutit. Ja sitten meillä on tällainen metodit, eli operaatiot, eli luokan osaamat asiat, eli verbit. Eli tämä on periaatteessa tällainen jakosubstantiivi verbi. Ja samalla tavalla, jos meillä olisi tällainen doge-luokka, niin sillä koiruudella voisi olla joku nimi ja sitten se koira voisi haukkua ja niin päin pois. Ja tämä täydellinen kuvaus on tässä luokkakaaviossa sitten tällainen, että se operaatiolla on joku nimi. Eli tätä metodilla on joku nimi, sitten siellä on jotain parametrin nimeä, niille parametreille annetaan tyypit ja sitten myös sille metodille annetaan joku paluutyyppi. Eli tämä on niinku periaatteessa just käänteinen siihen, mitä se on niinku kooditasolla, jossa me ensin määritetään se paluarvon tyyppi, sitten operaattor, metodin nimi ja sitten siellä on parametrin tyyppi ja parametrin nimi. Mutta se on nyt tässä piirrosteknillisissä asioissa näin. Kyllähän tuosta kuvasta saa selville. Eli mitä tämä yliopisto sitten olisi, kun mainittiin, että se yliopisto koostuu tiedekunnista, eli meillähän oli myös Doge Academy, joka koostui niistä koirista ihan vastaavalla tavalla. Me ollaan siis tätä jo kooditasolla ajateltu, rakenneltu. Samoin harjoituksissa se limsa-automaatti piti sisällään pulloja, eli limsa-automaatti koostui pulloista. Ja tässä me nyt kuvataan tätä koostetta, eli tämä yliopisto koostuu nyt näistä tiedekunnista ja tiedekunnat koostuu laitoksista. Mutta onko päällekkäistä tietoa? No näissä jokaisessahan on nyt name. Tuolta puuttuu, tai itse asiassa näissä kaikissa pitäisi olla kyllä miinusmerkit, mutta palataan siihen tuossa vähän myöhemmin.
Eli siis jokaisessa on niinku tällainen name ja sitten täällä on johtaja, joskin se nyt on eri nimellä, eli meillä on täällä dekaani ja rehtori, mutta ne on kuitenkin ne johtajat. Ja sitten näille on tietysti myös nämä setterit ja getterit, eli set ja get metodit, mitkä ne oli, asettajat ja muuntajat. Hei, ne nyt sellaisia ollut nimeltä. Saaja ja lukija ja muuntajametodit ehkä, voisi olla tuo suomenkielinen termi. No, joka tapauksessa, sellaiset löytyy periaatteessa näiltä kaikilta, eli voisiko tätä jotakin muuttaa. Oliohjelmointi tuo mukanaan periytymisen. Periytyminen on yksi niistä oliohjelmoinnin kaikkein tärkeimmistä asioista. Periytymisen ymmärtäminen on siis erittäin tärkeä. Oliohjelmoinnissa on periaatteessa kolme sellaista hyvää prinsiippiä. Periytyminen on niistä yksi. Muihin palaamme tuossa sitten seuraavilla viikoilla. Eli kuusella luokalla on samoja ominaisuuksia. Kannattaa miettiä, voitaisiinko näitä yleistää. Eli meillä on yliopisto-opiskelija. Sehän on, yliopisto-opiskelijahan on opiskelija. Opiskelija on ihminen. Ihminen on nisäkäs. Eli siis tässä ihminen perii tuolta nisäkkään ominaisuudet, eli se on tasalämpöinen. Nisäkkäälle on määritelty nyt siis arvo, että se on tasalämpöinen. Sillä on myös tämä ihminen. Opiskelija on ihminen, joten se perii sitten tuollaisen kävelevän asennon. Mehän nyt ollaan tällaisia kaksijalkaisia. Niin. Tuota, eihän se nyt, mehän ollaan, me ollaan neliraajaisia ehkä. Hämähäkit on sitten vähän useampi raajas. Onkohan niin kuin sellaisia enemmän kuin neliraajaisia nisäkkäät? Pitäisi ehkä opiskella tätä biologiaa vähän paremmin. Joka tapauksessa opiskelijat on pystyy asennossa kävelee. Paitsi sitten tietysti teekkarit välillä voi ottaa vähän liikaa kuppeja ja sitten mennään nelikko päällä, mutta nyt suurimman osan ajasta, kun ollaan valveilla, niin ollaan ehkä kävelevässä asennossa. Sitten meillä on vielä tämä yliopisto-opiskelija, ja tämä taas perii nämä kaikki aiemmin määritellyt ominaisuudet, eli se on tasalämpöinen, se kävelee, sillä on tämä yliopisto-opiskelijan opinto-oikeus, ja sitten se voi, tai siis opiskelijalla ylipäätänsä on, voisi sanoa, että sillä on oikeus opiskella, mutta sitten taas voisi ajatella, että yliopisto-opiskelija on vähän laiskempi, tai sitten ne on molemmat. Kaikki opiskelijat laiskoja, kaikki opiskelijat on laiskoja tälläkin kurssillahan on vaan mukavia ja ahkereita opiskelijoita. No niin, no mitäs tätä nyt voitaisiin niinku hahmottaa tuohon edelliseen esimerkkiin? Eli jos me piirretään tämä uusiksi, niin meillä on nyt sitten tällainen unit-luokka, jolla on attribuutteina nimi ja sitten johtajan nimi, ja sitten näille on nämä lukija ja muuttaja metodit, setterit ja ketterit. Ja nyt kaikki nämä yliopistot, tiedekunnat ja laitokset on periytetty tästä, joten niillä kaikilla on myös nimi ja sen yksikön johtajan nimi näillä kaikilla luokilla. Sen lisäksi edelleenkin tämä yliopisto koostuu tiedekunnista ja tiedekunnat koostuu laitoksesta. Ja tosiaan tämä periytyminen on oliohjelmointi erittäin tärkeää. Ja tätä käytetään niin kuin joka puolella, kun me ohjelmoidaan. Eli siis jos meillä on jonkunnäköinen tähän graafista käyttöliittymään vielä joku dialogi-ikkuna, niin se on erillinen, se on omalaatuinen ikkunansa, se on dialogi-ikkuna, siinä on vaan kyllä ei nappula tai kyllä ei peruuta tai vastaavat. Mutta dialogi-ikkuna on ikkuna, se perii sen ikkunaluokan, kantaluokan toiminnallisuutta ja toiminnallisuutta ja ominaisuuksia. Ja englannin kielellä tämä on is-ei-suhde, eli jokin on jotakin. Yliopisto on yksikkö, tiedekunta on yksikkö,
osasto, laitos on yksikkö. Ja opiskelija on ihminen. Jokin on jotakin. Jos ja kun me käytetään periytymistä ja siihen ei voida kirjoittaa, että jokin on jotakin, tai ei voida ajatella jokin on jotakin, niin silloin se ei varmaan ole. Esimerkiksi televisio on auto. No se ei ole totta, eli televisio ei ole auto, silloin me ei voida käyttää periytymistä siinä. Mutta henkilöauto on auto ja kuorma-auto on auto. Se on looginen, siinä me voidaan käyttää periytymistä. Auto on kone. Auto on kulkuneuvo. Laiva on kulkuneuvo. Siinä me voidaan käyttää periytymistä. Mutta taas sitten auto on laiva, niin se ei pidä paikkaansa. Eli tällainen periytymisen määrittely, tämä, kun se vähän aikaa pyörittelee mielessään, niin kyllä siitä ihan luontevaa tulee. Ja näin ohjelmoinnin kannaltahan se on selkeämpää ja se vähentää toistoa. Eli tässähän meillä tämä suurin osa koodista nyt siirrettiin tänne ja sitten tänne voidaan luoda jokaiselle omaa koodia. Eli vaikka niin, että yliopisto järjestää pikkujoulut, tiedekunta järjestää keväisen kulttuurimatkan ja sitten laitos järjestää saunaillan. Ja nämä niin kuin toimii omilla tasoillaan. Ja tässä periytymisen ideahan on niin kuin organisoida luokat hierarkisiin perintäpuihin. Eli se lapsiluokka perii sen vanhempansa tiedon ja toiminnallisuuden. Ja tälleen me rakennetaan periaatteessa sellainen puuhierarkia. Javan kaikki Javan luokathan pohjaa sellaiseen objektiluokkaan. Sitten me voidaan luoda abstrakti isäluokka, josta ei voi tehdä omaa oliota, mutta jota voidaan käyttää lapsiluokan määrittelyssä. Eli jos me palataan tähän edelliseen esimerkkiin, niin tämä yksikköluokkahan on. Eli meillähän ei ole yliopistossa olemassa yksikköä. Mä en ole töissä yksikössä, vaan mä olen töissä jossakin laitoksessa. Yksikkö on tällainen abstrakti sana. Meillä ei myöskään ole Lappeenrannan teknillinen yksikkö, vaan meillä on Lappeenrannan teknillinen yliopisto. Eli me ei voida luoda yksikköoliota, mutta me voidaan siitä käyttää kantaluokkana näille kaikille muille. Nämä on yksikköjä, mutta yksikkö itsessään on abstrakti termi. Myöskään kaupasta ei voi ostaa autoa, sieltä voi ostaa Mersun, Volvon, Ladan, Ferrarin, näitä nyt yleisimpiä automerkkejä, en mainitse Fordia. Mainitsin kuitenkin. Eli tällaisia asioita siis kuvataan abstraktilla luokalla. Autokauppa on aika hyvä esimerkki, että auto on abstrakti käsite, mutta sitten meillä on näitä oikeita autoja, jotka on periytetty siitä abstraktista kantaluokasta. Periytyminen on erittäin tärkeää, kun puhutaan tällaisesta oliopohjaisesta koodista. Eli miten tämä ongelma ratkottaisiin, jos perintää ei olisi? Eli me jouduttaisiin tekemään sinne Volvo- ja Mersu-luokkaan molempiin samat asiat. Eli sekä Volvo osaisi ajaa, että Mersu osaisi ajaa. Siinä Volvoon tulisi renkaat ja Mersuun tulisi renkaat. Eli siis me jouduttaisiin tekemään tämä kaikki niin kuin useampaan kertaan. Siinä ei ole mitään järkeä. Tai sitten me tehtäisiin niin kuin vaan valtava autoluokka, mitkä pitäisi kaiken sisällä. Eli sitten se auto voisi olla kuorma-auto tai henkilöauto, mutta se olisi kuitenkin niin kuin vain yksi luokka, mutta ei siinäkään järkeä. Eli kannattaa tehdä erikseen se kantaluokka, auto ja sitten siitä periyttää henkilöauto ja kuorma-auto, jolloin kuorma-autolla voi esimerkiksi kipata tavaraa. Henkilöautossahan ei ole sellaista valtavaa lavaa takana, että sillä voisi kipata mitään. Toisaalta taas henkilöautolla voi ajaa yli 80 kuorma-autossa rajoitin. Nämä on tällaisia, ne on erilaisia ominaisuuksia niissä lapsiluokissa, mutta se kantaluokan toiminnallisuus on sama, eli ne sisältää renkaita, niissä on ratti, niissä on moottori. Eli
Eli periytymisellä myös helpotetaan sellaisia yleiskäyttöisten luokkien laatimista ja ohjelman osien uudelleenkäyttöä. Kirjoitetaan se toiminnallisuus sinne kantaluokkaan ja käytetään sitä sitten siellä lapsiluokissa. Ja sitten tulee tilanteita, että meidän tarvitsisi korvata toiminnallisuutta. Eli meillä on tässä nyt sellainen luokka, eli meillä on eläin, josta on periytetty selkärangallinen. Selkärangallisesta on periytetty sitten nisäkäs ja nisäkkäästä vesinokkaeläin. Ja sitten selkärankaisesta on periytetty myös lintu. Ja vesinokka, siis tällainen perusnisäkäs, hän niin kuin esimerkiksi ihminen synnyttää elävän jälkeläisen. Vauvahan kirkasee, kun se pumpsahtaa sieltä kohdusta pellolle. Mutta sitten taas linnut munii, eli se jälkeläinen hän ei ole vielä siinä vaiheessa niin kuin elävä, sehän pitää hautua ja sitten se joskus pompsahtaa sieltä munasta ulos. Mutta sitten meillä on olemassa tämä vesinokkaeläin, joka on siis nisäkäs, mutta se munii, eli se tekee samalla tavalla kuin tuo lintu. Niin miten tällainen ongelma ratkotaan, että se niinku tämä vesinokkaeläin munii, vaikka me ollaan täällä jo määritetty, että nisäkäs luokka antaa elävän poikas. No ei hätää, me kirjoitetaan tänne ihan samanniminen metodi, give birth, tänne vesinokkaeläimeen, kuin tällä nisäkkäälle. Silloin kun me käytetään tästä vesinokkaeläimestä luokasta luotua oliota, niin silloin kutsutaan nimenomaan tätä metodia, ei tätä. Tämä niin kuin overridea, korvaa sen kantaluokan metodin. Eli ei hätää, se ei ole oikeasti ongelma. Ja sitten taas, jos täällä ei ole tuollaista give birth -metodia, niin sitten lähdetään etsimään täältä. Jos ei sitä ole täälläkään, lähdetään etsimään täältä. Jos ei sitä täälläkään, etsitään täältä. Jos ei sitä ole täälläkään, niin sitten annetaan käännösvirhe. Eli tässähän, kun me suunnitellaan ohjelmaa, niin mehän täytyy ajatella vähän tälleen abstraktilla tasolla. Eli abstraktiohan tarkoittaa sitä, että me käsitellään kokonaisuutta. Ja sitten tarkennetaan tarvittaessa. Eli kun me ajatellaan vähän niin kuin isompaa ohjelmaa, esimerkiksi tämän kurssin harkkatyötä, niin siinähän ei välttämättä tarvitse ajatella, että jollakin kirjekuorellahan nyt täytyy olla sellainen ja sellainen postinumero, jos nyt harjoitustyössä olisi kirjekuori. Tämä on ihan fiktiivinen esimerkki. Vaan me voidaan ajatella niin kuin ihan vaan silleen korkeammalla tasolla, eli no, meillä on Suomen postijärjestelmä, jossa niin kuin tavara kulkee paikasta A paikkaan B, tai edelleenkin on fiktiivinen esimerkki. Eli ei ole järkevää eikä aina mahdollistakaan esittää kokonaisuutta kaikki ne yksityiskohtineen. Eli jos me otetaan joku oikeasti iso järjestelmä, esimerkiksi joku Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin tietojärjestelmä, niin se on yksinkertaisesti niin laaja, että me ei pystytä sitä yhteen kuvaan piirtämään yhtään mitenkään. Siitä kuvasta tulisi niin kuin kilometrin kokoinen, eikä siitä silti saisi selvää, kun se fontti pitäisi olla niin pieni. Eli ajatellaan vähän niin kuin korkeammalta tasolta. Sitten jos tarvii niin kuin zoomata, no sitten zoomataan ja sitten löydetään sieltä niin kuin erilaisia kokonaisuuksia. Eli pistetään puut piiloon, nähdään metsä. Ja sitten tässähän tietysti mainitaan myös, että oli ohjelmassa tiedon piilottaminen kapseloimalla käytön kannalta. Onpas nyt epälooginen lause. Oli ohjelmassa tiedon piilottaminen kapseloimalla käytön kannalta turha tieto olion sisällä on. Oli ohjelmassa tiedon piilottaminen kapseloimalla käytön kannalta turha tieto olion sisälle on abstrahoinnin tärkeimpiä työkaluja. No onhan siinä nyt järki. Ei vaan osaa ihminen lukea. Kapselointi on yksi kans sellainen olio-ohjelmoinnin kulmakivi, eli me piilotetaan sitä tietoa. Me ei haluta näyttää kaikkea ulospäin. Eli kun joku käyttää meidän luokkaa, niin se näkee vaan sen, mitä me halutaan sen nähdä. Ja muu pysyy piilossa.
No nyt sitten äsken tuosta puhuttiin tästä is-ei-suhteessa, eli jokin on jotakin. Mutta sitten myös meillä on tällainen has-ei, jokin koostuu jostakin, eli auto koostuu moottorista, renkaista, korista, vaihteistosta. Meidän Dogge Academy koostuu koirista ja näin päin pois. Ja sitten tämä erikoistuminen kuvaa sitä is-ei-abstraktiota, polkupyörä on kulkuneuvo, opiskelija on ihminen. Eli nämä on kaksi eri asiaa. Ja tähän liittyy siis periytyminen, eli jokin luokka perii jotakin, joltakin muulta jotakin, ja sitten tämä on se, että jokin luokka koostuu jostakin muista luokista. Eli auto voidaan pilkkoa usein aliyksikköihin, eli se autoluokka koostuu sitten eri muista tavaroista, ja näille aliyksiköille voidaan määrittää selkeä rajapinta, ja eri kehittäjät, eri koodarit voi sitten koodata niitä eri tavalla, tai siis eri aikaan itsenäisesti. Eli jos me otetaan tämä niin kuin reaalimaailmaa, niin meillä on joku ihminen, joka ajaa sillä ladalla, niin sen ei tarvitse tietää sitä, niin kuin sitä fysiikkaa, että miten sieltä bensatankista se bensa tulee, ja se muuttuu siksi voimaksi, joka pyörittää sitten niitä ladan takarenkaita, jotta se menee se auto kahvassa ympäri jäärataa, polttaa siis kumia jäällä. Niin se riittää vaan meille, että painetaan kaasu ja silloin tulee voimaa takapyörille. Käännetään ratti, niin etupyörät kääntyy. Se miten se tapahtuu, sitä ei tarvitse tietää. Eli me ollaan kapseloitu se toiminnallisuus piiloon. Lisää tällaista teoriaa. Eli kun me rakennetaan tällaista, mallinnetaan jotain, niin siis mallihan on todellisuuden yksinkertaistus. Eli tuossa mä äsken puhuin esimerkiksi tuosta yliopistosta. Tämähän oli hyvin yksinkertainen malli yliopistosta. Sen mukaan yliopistolla oli tasan kaksi asiaa. Sillä oli nimi ja rehtorin nimi. Eli siis meidän yliopistollahan on paljon muutakin. Sillä on tiloja, sillä on rahaa, sillä on henkilökuntaa esimerkiksi. Sillä on joku osoite, tällaisia tietoja, mutta tässä äskeisessä mallissa riitti, että meillä oli vain kaksi tapausta. Eli malli on aina todellisuuden yksinkertaistus. Sitä voidaan aina vaan tarkentaa ja tarkentaa, jos on tarpeen, mutta ei aina ole tarpeen. Koskaanhan se ei periaatteessa pääty. Meidän pitäisi jokainen tiili määritellä niin kuin atomitasolta ja sen jälkeen mennä vielä siitäkin pidemmälle, pistää sinne kvarkkeja ja muita. Tai atomitasosta mennään niin kuin, elektronia protonitasolle ja sitten kvarkkeihin ja niin päin pois. Me mallinnetaan, jotta me ymmärretään paremmin järjestelmää, jota me kehitetään. Eli jos me nyt oltaisiin kehittämässä jotain niin kuin yliopiston hallinnointijärjestelmää, niin silloin meidän täytyisi mallintaa se yliopisto tietylle tasolle saakka. Tai jos me ollaan kehittämässä jotain terveydenhuollon järjestelmää, niin meidän täytyisi se terveydenhuolto niin kuin mallintaa tietylle tasolle saakka. Eli siellä todennäköisesti tulisi olemaan sellainen luokka kuin potilas, joka voisi olla nimellä potilas tai se voisi olla nimellä asiakas, se nyt on, miten se järjestelmä on tehty. Ja sitten siinä pitäisi niin kuin tietysti sillä potilaalla on nimi, sillä on henkilötunnus, ikä, tällaisia juttuja, mutta kuinka pitkälle siinä niin kuin mennään siinä mallintamisessa, niin se on yksi näitä niin kuin ohjelmistoinsinöörin ongelmia. Mihin se mallintaminen pitää päättyä? Pitääkö se silmien väri esimerkiksi mainita? Onko se tärkeä tieto? Pitääkö kertoa sormien lukumäärä? Me oletetaan, että ihmisillä on 10 sormea, mutta on sellaisia, joilla on 11, 12, 8, 9, sitä ei ole koskaan tiedä, mistä se menee se raja. Tämä on yksi näitä suurimpia ongelmia, jos multa kysytään. Me määritetään se, niin kuin se limitti, kuinka tarkalla me ollaan mallintamassa sitä reaalimaailman tapausta. Ja ongelmanratkaisuun tarvitaan yleensä useita malleja, tai yksi ei välttämättä riitä. Eli me voidaan tehdä sellainen hyvin suht abstraktilla tasolla, että meillä on nyt yliopisto, joka koostuu tiedekunnista, ja tiedekunnat koostuu laitoksista. Se voi olla sellainen hyvä, että sillä niin kuin lähdetään liikenteeseen, ja se esitetään yliopiston johtoportaalle hallitukselle, että tällaista me oltaisiin tekemässä, että me mallinnetaan tälleen ja tälleen. Ja sen jälkeen, kun me lähdetään juttelemaan sinne niin kuin tiedekunnan tasolle, hakemaan sieltä niin kuin
feedbackia, silloin me pystytään rakentamaan uusi malli, miten se tiedekunta rakentuu, ja sitten se voidaan validoida taas sitten siellä tiedekunnan tasolla. Mut silloin tiedekunnan tason ei taas tarvitse sitä tietää enää sitä niin kuin koko yliopiston tasoa. Eli ei laiteta liikaa asiaa siihen yhteen kuvaan. Tämän lisäksi hyvän mallin tulisi tietysti käyttää kuvauskieltä, jotain standardia kuvauskieltä. Olla helpossa ymmärrettävästi asiakkaalle ja käyttäjälle. Ja softaa tehdään, niin asiakashan ei tiedä softan tekemistä välttämättä yhtään mitään, mutta sen ohjelmistoinsinöörin pitäisi pystyä kommunikoimaan sille asiakkaalle, että mitä se on tekemässä. Tämän lisäksi myös sen hyvän mallin tulee auttaa sen ohjelmiston kehittäjiä ymmärtämään järjestelmän piirteitä. Sen lisäksi sitten asiakas ymmärtää, mahdollinen käyttäjä, joka ei välttämättä ole asiakas, niin se ymmärtää sen, eli yliopisto ostaa jotakin, mutta sitten sitä yliopiston työntekijät käyttää. Ne on siis yliopisto on se asiakas, mutta yliopiston työntekijä on sitten se käyttäjä. Ja sitten se on se, joku kehittää sen järjestelmän, niin siinäkin se mallin tulisi tietysti auttaa se järjestelmän kehittämisessä jopa niin pitkälle, että ensin piirretään malli, josta me voidaan suoraan generoida sitten koodia. Tämähän on aina positiivista tällainen, että hiirellä vaan piirrellä ja sitten tulee ohjelmakoodia ulos. Ja sitten meillä on tietysti tapa myös tällaiseen abstrahointiin. No, tätä vartenhan on sitten erityisesti tehty UML, eli The Unified Modeling Language, kieli, jolla me rakennetaan vaan niin kuin malleja, mallinnetaan erilaisia asioita graafisesti. Sitä käytetään suunnittelutyön apuna, sitä käytetään myös suunnittelutyön analysoinnissa ja hyväksynnässä, eli me voidaan tehdä se malli, me esitellään se asiakkaalle ja asiakas toteaa, että hyvältä vaikuttaa, antakaa palaa. Ja luonnollisesti sitä käytetään myös järjestelmän dokumentoinnissa, eli kun me tehdään jotain tietojärjestelmää, se pitää dokumentoida ja pelkkä koodi on ehkä joskus vähän vaikea lukusta, niin se luokkakaavio auttaa huomattavasti ymmärtämään, mitä siinä ohjelmassa nyt loppupeleissä sitten on. Se näkee niin kuin yhdellä vilkaisulla, että minkälaisista luokista se koostuu. Jos me nyt puhutaan esimerkiksi tämän kurssin harjoitustyöstä, jossa on niin kuin alle 100 luokkaa. Ei tämä ollut vitsi, siinä on oikeasti alle 100 luokkaa, ei teidän tarvitse yli 100 koodata. Mutta joku terveydenhuollon järjestelmä, joka voi kevyesti sisältää tuhansia luokkia. Nehän ei sitten taas niin kuin mahdu yhteen kuvaan, mutta siihen sitten käytetään eri abstraktion tasoja. UML tarjoaa siis lukuisia, joku kymmenkunta erilaista suunnittelukaaviota. Toiset soveltuu toiseen tarkoitukseen, toiset soveltuu toiseen tarkoitukseen. Tämän kurssin, ja kun me on puhuttu olioista ja luokista, niin luokkakaavio on se, mitä me tullaan käyttämään, niin class diagram. Eli se luokkakaavio kertoo, minkä näköisiä luokkia meillä on, mitä ne luokat pitää sisältää ja mikä niiden luokkien välinen suhde on. Sen lisäksi meillä on esimerkiksi järjestelmän toiminnallinen kuvaus, eli sekvenssikaavio. Se sitten taas kertoo periaatteessa, miten erilaiset oliot keskustelee keskenään. Vähän toisesta vinkkelistä, vähän niin kuin sama asia. Niin sitten on tietysti tosiaan sellaisia kaavioita, mitkä nyt ei liity tämän kurssin asiaan. Ja millä näitä UML-kaavioita nyt voisi piirtää? No esimerkiksi Linux-luokasta tältä koneelta mulla tässä nyt löytyy umbrellot. Sillä tulen kohta tuossa seuraavassa videossa tekemään demoja, mutta sitten myös on muita ilmaisia, eli DIA ja YEdit esimerkiksi. Microsoftin laajimman Office-paketin mukana tulee myös Visio-ohjelma, jolla voi piirtää luokkakaavioita. Sitten meillä on web-palveluita, joissa niitä voi piirtää. Ja näin päin pois. Mutta tosiaan luokkakaaviota ei kannata alkaa piirtää niin kuin PowerPointilla eikä tuolla LibreOffice Drawlla. Ne ei ole siihen tehtyjä työkaluja. Googlen piirtotyökalu ei myöskään onnistu, mutta Google Drive voi asentaa kyllä sellaisia plukareita, joilla pystyy piirtämään. Oliko se nyt plukari vai mikä se oli nimellään, mutta sinne saa niitä add-oneja, jotain sellaisia palikoita, mistä löytyy sitten ihan luokkakaavion piirtotyökaluja. Mutta mä käytän tuota umbrelloa nyt tässä. Se on aika simppeli, niin kuin on toi Y-edittikin, jolla on tehty esimerkiksi toi ohjelmointioppaan esimerkkien kuvat. Umbrello on kuitenkin ehkä vielä pykälän sellainen simppelimpi, siinä on vaan muutama nappi, millä päästään nopeasti jotain tekemään. Mutta jotta me tiedettäisiin, mitä me ollaan tekemässä, niin ensin katsotaan näitä piirtomerkkejä. Eli äsken jo törmättiin vähän tuohon, minkä näköisiä merkkejä on näkynyt. Eli tässä nyt on vähän laajennettu tätä yliopisto-häsmäkkää, eli meillä on täällä nyt se unitti, joka
josta sitten on periytetty yliopisto, tiedekunta, laitos. Ja sen lisäksi nyt tässä tämä yksi yksikkö, on se nyt sitten yliopisto tai mikä tahansa, tiedekunta YMS, niin se koostuu sitten, täällä on siis koosteenmerkki, se koostuu työntekijöistä, jotka, ja sitten meillä on yliopisto itsestään koostuu erilaisista rakennusvaiheista, jotka koostuu työhuoneista, ja sitten niissä työhuoneet koostuu tietysti myös työntekijöistä, eli siellä on työntekijöitä. Ja luokka on siis tuollainen iso laatikko, sitten siellä on ne attribuutit siellä yläkerrassa, metodit siellä alakerrassa, ja sitten täällä on tällaiset erilaiset assosiaatiot näiden kahden luokan välillä tai useammankin luokan välillä. Eli niitä on aggregaatioita, koosteita, yleistyksiä, eli nämä on kaikki nämä luokkien väliset yhteydet. Mitä ne sitten on tarkemmin, niistä kohta lisää. Miten me tunnistetaan, että mikä on luokka, mikä on attribuutti, mikä on metodi. Eli jos meillä on joku ongelmakuvaus, niin aloitetaan tietysti, että jos siellä on joku ihan selvä juttu, että toi on luokka, no otetaan se talteen sieltä. Ja sitten mietitään, että mitä se luokka pitää sisällään, mitä tietoa sinne kuuluu, tulisiko tuosta jostain muusta joku toinen luokka, minkä näköistä sisältöä sinne tulisi, mitä ne luokat on tekemisissä keskenään. Eli mennään tällä ihan tärkeysjärjestyksessä. Eli jos yliopistomaailmaa ruvetaan mallintamaan, niin varmaan nämä yliopisto pompsahtaa. No sitten meillä on jotain tiedekuntia. No yliopistossahan on ihmisiä töissä. No siellähän on tietokoneita ja muita härdellejä, mitä on. Ja rakennusvaiheita löytyy ja parkkipaikkoja, tuulimylly. Mitä nyt niin kuin tärkeysjärjestyksessä lähtee sitä rakentereen, en tiedä, onko tuulimylly niitä kaikkein tärkeimpiä. Tulee välttää sellaista suurta assosiaatioita ja attribuuttien määrää. Eli ei nyt vedetä niitä viivoja ihan hirveästi, ja sitten yhdelle luokalle ei pitäisi tulla sellaista 200 jäsenmuuttujaa sinne. Järjestelmä on yksinkertaisempi, jos se manipuloi pienempää tietomäärää. Eli ei ole tarkoitus tehdä sellaisia hirveän kokoisia luokkia, vaan luokalla on yksi duuni ja se hoitaa sen. Ja tällainen Unix-filosofia pidetään mielessä. Assosiaatio oli viiva kahden luokan välille, jonkinlainen viiva tulisi aina määritellä, jos luokka omistaa jonkun luokan. Eli joku ihminen omistaa auton. Joku kontrolloi jotakin. Meillä on joku valvontajärjestelmä, joka kontrolloi tuollaisen niin kuin jätteen käsittelylaitoksen liukuhihnoja. Jokin on kytketty johonkin. Tietokoneessa on kytketty näyttö. Jokin liittyy johonkin. Puolustusvoimat liittyy Suomen valtioon. On osa jotakin. Sammonlahti on osa Lappeenrantaa. Omistaa osina. No, jokin omistaa jotain osina. On jäsen. Jokin ihminen voi olla jossain puolueessa, jossain yrityksessä jäsenenä. Omistaa jäseninä muita luokkia mallissa. No, kai tällainenkin keissi voi tulla. Ja niin kuin tässä edellisessä kuvassa oli, niin tänne voidaan laittaa tosiaan nämä, että numeromääreet, kuinka paljon mitäkin on missä. Eli yliopistolla voi olla yhdestä äärettömää työntekijä ja yksi työntekijä voi olla toissa vain yhdessä yliopistossa. Sehän, tai yhdessä yksikössä. Sehän ei sinänsä kyllä itse asiassa pidä paikkaansa. Voihan sitä olla töissä useammassakin. Mutta tuohon palataan vielä tarkemmin tuossa. Eli nyt palaamme siihen saman tien. Eli tässä on muutama esimerkki kuva. Tässä on vain tällainen perusviiva, eli nämä kaksi luokkaa on tekemisissä toistensa kanssa. Eli työntekijä työskentelee yritykselle. Ja työntekijä voi olla yhdessä, töissä yhdessä tai yhdestä äärettömään yritystä. No todellisuudessa nyt varmaan kymmenenkin on aika paljon, mutta periaatteessa niitä voi olla ääretön määrä. Samoin tällä yrityksellä voi olla yhdestä äärettömään työntekijää. Todennäköisesti yrityksellä täytyy olla vähintään yksi työntekijä. Jos yrityksellä ei ole yhtään työntekijää, niin se ei välttämättä sitten ehkä ole enää yritys, vaan se on ajettu jotenkin konkurssiin tai vastaavaan. Ja
tietysti isoilla firmoilla nyt on vaikka kuinka monta työntekijää. Sihteeri, sieltähän puuttuu kirjaan. Onko hän huomannut tätä aiempina vuosina, että sieltä on niin kuin viimeiset 5 vuotta puuttunut kirjaan? Sihteeri toimii yhdelle tai useammalle johtajalle, ja johtajalla on 0 tai useampi sihteeriä. Se on ihan totta, että kaikilla johtajillahan ei ole sihteeriä, mutta joillain voi olla useampikin sihteeri. Ja sama sihteeri voi siis toimia useammalle johtajalle kuin yhdelle. Mutta jos ei se sihteeri toimi yhdellekään johtajalle, niin eihän se silloin ole. Eli vähintään yhdelle johtajalle täytyy tulla töissä, että sulla on sihteerin virka. Yrityksellä on 1 johtokunta, ja se johtokunta voi olla töissä tasan yhdellä yrityksellä. Yhden suhde yhteen assosiaatio. Toimistossa on 1 äärettömään työntekijää, ja työntekijä on töissä 0 äärettömässä toimistossa. Eli voi tehdä etätöitä, jolloin työntekijä ei ole töissä yhdessäkään toimistossa. Eli esimerkiksi kirjailijalla ei varmaan suoranaisesti ole yhtään mitään niin kuin erillistä toimistoa. Mutta sitten taas, jotta toimisto olisi niin kuin yhtään järkevä, niin täytyy olla vähintään 1 ihminen töissä, muutenhan se on vain huone. Sitten tämä johtokunta pitää sisällään 1-8 ihmistä, ja ihminen voi olla useammassa. Useammassa johtokunnassa ei välttämättä yhdessäkään, eli tähti kuvaa siis 0 äärettömää. Jos me halutaan kuvata 1 äärettömää, me laitetaan tollaisesta, me voidaan määritellä tasan 1 tai 1-8, niin nämä on niin kuin nämä peruskuviot. No sitten me törmättiinkin jo tähän tällaiseen timanttiin, eli jokin koostuu jotakin. Maa, valtio koostuu nyt jostain lääneistä, lääni, mutta alueista. Suomessakaan ei enää noita läänejä ollut muutama vuoteen. Lakkauttivat mokomat. Eli siis aggregaatio on tällainen erikoistunut assosiaatio. Eli tällainen perus tyhjä viiva on assosiaatio, se on aina ok, mutta sitten aggregaatio kuvastaa, että jokin koostuu jostakin. Eli tämä on se aggregaatti, ja sitä kuvataan sitten sitä suhdetta tällaisella timangilla, vinoneliöllä. Ja käytetään aina tällaista silloin, kun jokin koostuu jostakin. Ja tässähän nyt siis tämä tietysti kontrolloi, eli meidän periaatteessa tällä valtiolla on kontrollisen valtion osa-alueisiin. Sitten meillä on tällainen erikseen kooste, joka on vahva aggregaatio. Ja tässä se ero on ainoastaan se, että jos aggregaatti tuhotaan, niin kaikki sen osatkin tuhotaan. Eli jos meidän talo, joka koostuu 1 tai useammasta huoneesta, eli talohan ei oikeastaan ole talo, jos ei siellä ole yhtään huonetta, täytyyhän siellä nyt olla 1 tai useampi huone. Ja huonehan voi olla vain 1 talossa samaan aikaan. Meillä 1 huone ei voi olla 2 talossa samaan aikaan. Se ei niin kuin ole teknillisesti mahdotonta. Sellaisia 3D-moottoreja on kyllä olemassa, joilla pystytään tällaista rakentamaan, mutta fysikaalisesti se ei ole mahdollista. Niin, no nyt kun lähdetään tietysti tätä fysiikkaa rakentelemaan pidemmällä, niin ihminen hahmottaa vain kolmiulotteisen maailman, mutta jos me pystyttäisiin hahmottaa niin kuin 4. ulottuvuus, joka tässä tapauksessa olisi aika, niin silloin me voitaisiin rakentaa mahdollisesti huoneita ja taloja, jotka näyttäisi 3-ulotteisessa maailmassa olevan erillään, mutta sitten niin 4. ulottuvuuden kautta ne olisi samassa, mutta nyt taisin eksyä. Eli siis meillä on rakennus, joka koostuu 1 tai useammasta huoneesta, ja se huone sisältyy vain 1 ainoaan rakennukseen. Ja nyt jos sinne rakennuksen alakertaan lyö vähän niin kuin C4 ja painetaan nappia, niin sitten se talo räjähtää, on purettu pois, niin myöskin ne kaikki huoneet tuhoutuu. Eli tällainen keissi. Samoin jos lentokoneessa on tuoleja ja se lentokone tuhotaan, niin todennäköisesti ne
tuolitkin tuhotaan. Se ei ollut niin hyvä esimerkki. Sitten taas, jos meillä on auto, joka koostuu renkaista, tämä on vähän niin kuin se lentokone-esimerkki, eli auto koostuisi renkaista, niin autohan voidaan hävittää, mutta renkaat voidaan myydä erikseen. Tässä tämä taloesimerkki on tosi parempi tähän sitten kuvaamaan vahvaa aggregaatiota, eli koostetta. Ja tämähän voidaan, nämä voidaan tällaisella kuvata, niin kuin, eli työntekijällä on osoite, tai sitten työntekijällä on osoite, se on tuolla jäsenmuuttujana. Sitten tämä yleistys, eli UML käyttää termiä yleistys, generalization, ja oliohjelmoinnissahan se nyt sitten on periytymistä, eli tämä is-ei-suhde, jokin on jotakin. Pöytä on huonekalu, nisäkäs on eläin, eli meillä voi olla tässä nyt huonekaluluokka, josta on sitten periytetty pöytäluokka. Siis tuollainen keittiön pöytäluokka, työpöytäluokka ja sitten meillä on sohvaluokka. Ne on kaikki huonekaluja. Tai sitten me voidaan assosiaatioluokat. Eli joskus meillä on attribuutti, joka liittyy kahteen eri luokkaan, mutta se ei niinku oikeastaan sijoitu kumpaakaan. Eli meidän opiskelija haluaa mennä jolle kurssille ja sitten se rekisteröityy sille kurssille ja toi arvosana se ei periaatteessa. Tai periaatteessa se arvosana se kuuluu tuonne opiskelijalle, mutta toisaalta kuuluu siihen myös siihen, siihen niin kuin kurssiin. Eli opiskelija Brian Kotteranen saa oliohjelmoinnin kurssista arvosanan, niin se arvosanahan ei anneta sinne kurssille, mutta se ei toisaalta anneta pelkästään sille opiskelijalle, että se saa arvosanan 5, vaan se liittyy molempiin, niin silloin se sijoitetaan tuohon väliin. Eli näin, tai sitten vaihtoehtoisesti näin, eli tässä meillä on opiskelijalla voi olla useita kursseja, ja kursseilla voi olla useita opiskelijoita, ja jokaiseen sellaiseen liittyy ilmoittautuminen ja sitten arvosana. Eli tässä opiskelijalla voi olla useita arvosanoja, ja kurssi voi tarjota sitten tietysti useita arvosanoja eri opiskelijoille. Voidaan törmätä myös rekursiiviseen assosiaatioon, eli jollain luokalla voi olla assosiaatio itsensä kanssa. Eli meillä voi olla kurssi, jolla on esitietovaatimuksena kurssi. Eli oliohjelmoinnin kurssille on esitietovaatimuksena käytännön ohjelmointi. Ja tiedostojärjestelmän hakemisto koostuu hakemistoista. Koostuu hakemistoista. Ja jossain välissä sit voi olla tiedostojakin. Ja sitten meillä on tämä one-to-one ja tällaista nyt ei kannata tehdä, eli siis periaatteessa one-to-one, siinä ei ole mitään väärää tietyissä tapauksissa, mutta tämmöisessä ei ole mitään järkeä, että me laitetaan, että ihmisellä on nimi, sitten meillä on person-info erikseen, eli nämä voidaan kaikki niputtaa siihen yhden ihmisen sisään. No miten me identifioidaan attribuutteja? Meillä on nyt keksitty luokka, mutta sille tarvitsisi saada niitä jäsenmuuttujia, eli attribuutteja. Eli se on tietoa, joka kunkin luokan on pakko ylläpitää. Eli jos me ollaan lähdetty siitä ongelmakuvauksesta liikenteeseen ja kaikista substantiiveista ei syntynyt luokkia, niin silloinhan niistä todennäköisesti syntyy johonkin luokkaan niin kuin jäsenmuuttuja, attribuutteja. Ja kaaviossa attribuutin tuli sisältää yksinkertainen arvo, eli merkki on numero. Ja tuonne sellaisia perusjuttuja, eli voi olla päivämäärä. Ehkä myöskin, jos päivämäärä ei ole, sitten jo oma olionsa. Lisää vinkkejä, eli duplikaatteja ei nyt kannata tietenkään tehdä, eli attribuutti on vaan yhdessä paikassa. Ja jos meillä on tällainen autokauppias, sillä on nimi, sitten sillä on autoja. Tämä on nyt huono. Olkoon tämä nyt, jos tämä olisi niin kuin tyyli stringi, niin monikko on huono. Ei kuulosta hyvälle. Jos meidän autokauppiailla olisi edelleen se nimi, sitten siellä olisi useampi auto, eli siellä olisi auton yksi valmistaja, auton yksi malli, auton kaksi valmistaja, auton kaksi malli. Mitäs jos meillä olisi kolmas auto, me yrittäisi luomaan tänne lisää näitä. Ei kuulosta sekään hyvälle. Eli meillä on erikseen autokauppias ja sitten meillä on auto, ja sille autolle me annetaan se valmistaja ja malli, eli Tesla
Model S. Ja nyt sillä sitten sillä autokauppialla voi tietysti olla nollasta äärettömään määrä autoja. Jos sillä on ollut paljon autoja, jos on kaikki myytyä, niin sitähän sillä on nolla. Tällä tavalla kannattaa tällainen ongelma ratkaista. No, luokallahan on aina joku vastuu, ja sillä on vain yksi vastuu, se ei vastaa monesta miljoonasta eri jutusta. Ja jos meillä on ohjelma, jonka pitää tehdä jonkin näköinen toiminnallisuus, niin se toiminnallisuus pitää pystyä kytkeä johonkin luokkaan. Jos sitä ei pystytä sitä toiminnallisuutta kytkemään mihinkään luokkaan, niin silloin pitää varmaan todennäköisesti tehdä uusi luokka. Ja jos luokalla on erilaisia vastuita, siis voi olla erilaisia vastuita, niin kuin koira pystyy haukkumaan, koira pystyy kävelemään, tällaista on ihan ok. Ne on, kaikki liittyy siihen nimenomaan siihen koiraan, ne on, liittyy selkeästi toisiinsa. Sen sijaan koira ei lennä, se ei ole sen vastuu. Ja jos alkaa näyttää siltä, että tulee niin kuin liikaa vastuita, eli meillä on joku vaikka kirjoittajaluokka, mikä kirjoittaa tiedostoa ja tietokantaa ja tulostimelle, niin sitten se ei ehkä välttämättä enää alkaa olla fiksu. Eli silloin hajotetaan useammaksi eri luokaksi. Ja jos luokalla ei ole yhtään vastuuta, niin sitten hetkinen, sellaista luokkaa ei varmaan tarvita. Se on käyttökelvoton, turhaa, sen voi heivata pois. Ja meillä nyt voi olla ihan kaiken näköisiä vastuita, eli me voidaan alustaa jotain, me voidaan tuhota jotain, esimerkiksi tiedostoja. Me voidaan lukea, tallentaa tietokannasta, kopioida tiedostoja, muunnetaan johonkin toiseen formaattiin, eli tehdään Fahrenheitista Celsiuksia, Kelvineitä ja tällaisia, lähetetään vaikka tekstiviestejä, lasketaan neliöjuuria ja kuutiopotensseja ja ties mitä, navigoidaan. Luetaan GPS-koordinaatteja, piirtää pisteitä kartalle. Nämä on sellaisia vastuita, mitä voi niin kuin luokilla olla. Ja sitten, eli attribuutteja, eli niitä substantteja on määritelty, jäsen muuttuu, ja sitten on nämä operaatiot, eli ne jäsenfunktiot, eli metodit. Eli niitähän tarvitaan, että jos meillä on luokalla selkeästi nimetty vastuu, niin silloin sen luokan pitää pystyä vaikka piirtämään sinne kartalla joku pallero, niin silloin sillä tarvitaan jonkinnäköisiä operaatioita. Esimerkiksi se piirrä, ja sitten on toinen metodi, jolla me valitaan väri, millä se piirtää. Eli tietokantaa tallennuskin todennäköisesti vaatii sen tietokantayhteyden luonnin, eli jossain kohdassa sen luokan sisällä on koodi, joka ensin alustaa sen tietokantayhteyden, ja sitten meillä on metodi tallentaa, joka käyttää sitten todennäköisesti sitä vastikään luotua tietokantayhteyttä. Mitäs tässä nyt sitten on opittu tässä tänään? Eli mä olen monta kertaa sanonut, että oliohjelmointi ei tarkoita muutaman uuden ominaisuuden lisäystä olemassa oleviin ohjelmointikieliin. Vaan tämä on niinku ihan erilainen tapa ratkaista annettu ohjelmointitehtävä, eli ongelma. Eli ohjelmoillahan me pyritään ratkomaan aina jokin ongelma. Ja oliopohjainen sovellus voidaan nähdä ryhmänä olioita. Kyllä, ne olioit vastaa tietyistä tehtävistä ja kommunikoi sitten toistensa kanssa. Ja olio-ohjelmointi on vain todellisen maailman mallinnusta kautta simulointia. Tämä on erittäin hyvin sanottu. Eli mehän pyritään vain mallintamaan sillä tietyllä vaaditulla tasolla sitä todellista maailmaa. Se ei välttämättä siis, voidaan me mallintaa fiktiivistäkin maailmaa, jos me tehdään joku ihan älytön tietokonepeli, mikä on sellaisesta. Leikisti meillä olisi vaikka lintuja, joita ammuttaisiin ritsalla, ja ne linnut lentäisi päin jotain possuja. Se nyt oikein reaalimaailmaa sinänsä vastaa, mutta siinä me mallinnetaan tätä kyseistä operaatiota. Kuinka tarkasti pitää määrittää, riittääkö se, että se vaan se lintu lentää silleen, että maan vetovoima voi vetää sitä, vai pitäisikö meillä olla siellä tuuli mukana. Ehkä muutenkin taivaalla menee kuu, joka aiheuttaa pienennystä vetovoimaa tällaista. Tämä on se, missä se menee, se mallinnuksen taso. Joo.
Kylläpä näitä kalvoja riittää. No mitäs muuta on opittu? Eli siis Olio koostuu tilatiedoista ja toiminnallisuudesta. No, tämä on ihan selvää, eli niin sillä on niitä jäsenmuuttuja ja metodeja. Ne on ne Olion hommat. Ja se Olion toiminnallisuus on tietysti määritelty siinä luokassa, josta se Olio on luotu. Jokainen Olio on ilmentymä jostain luokasta. Ja Olio suorittaa tehtävänsä saamansa viestin perusteella. Eli jos me käsketään koiraa koiraa haukkumaan, niin se haukkuu, mutta että miten se haukkuu, niin sitten sehän voi olla vähän riippuu siitä, että minkälainen se olio on. Ja tätä kuvataan sitten sanalla polymorfismi, ja tämä on sitten taas olio-ohjelman kolmas sellainen tärkeä kanta kivi. Peruskivi, perusta, nurkkakivi, mutta näihin palataan ensi viikolla vähän tarkemmin. Mitä me on nyt sitten opittu, eli luokat voidaan organisoida hierarkisesti periytymisen avulla. Lapsiluokat käyttää niitä ylemmän tason luokan tietoja ja toiminnallisuutta, ja oliopohjaisen sovelluksen suunnittelu muistuttaa itsenäisten yksiköiden organisointia toimivaksi kokonaisuudeksi. Kyllä. Ja kukin yksikkö pitää siis vastuussa vaan tietynlaisista tehtävistä, ei pursuille, mutta jotain vastuuta täytyy tietysti olla. Ja kokonaisongelma ratkaistaan useamman yksikön ja niiden värisen vuorovaikutuksen avulla. Oli ohjelmoinnissa me murrataan ongelma pieniin palasiin. Nyt tämä oli tässä, tämä teoria-osuus.